Hei taas. On taas pikku aika edellisestä videosta mennyt, niin jatketaanpa uudella tarinalla. Ja edelleenkin niitä saa lähettää, ei mitään. Ei ole sähköpostitukkoon mennyt, että kyllä juttuja sopii kyllä ja on mahtava, kun niitä tulisi. Mutta mennäänpä nyt tähän tämän päivän teemaan. Minäpä taas koitan selkeästi artikuloida. Terve Pena. Kattelin tuon sun tarinan ja koin samankaltaisuutta tarinasi kanssa. Kun sitten kerroit, että voisit tässä kertoa omankin tarinan, niin ajattelin poukasta. Muistelun on kohta 30 vuoden takaa. Elettiin vuotta 95. Lätkämestaruus. Lama oli kestänyt jo vuosia ja työttömänä sähköasentajana oli talous alkanut sakkaamaan. Eräänä onnekkaana päivänä kuulin paikallisen pienen yrityksen olevan myytävänä. Otin omistajan yhteyttä ja niinhän se homma rupesi rullaamaan. Hinta sovittiin ja ei kun pankista lainanhakuun ja elinkeinoasiamiehen luokse starttirahaa hakemaan. Asiamies näytti vihreää valoa, mutta edellytti, katsohan kun on vaikeaa sanoa, yrittäjäkurssin käymistä. Ei kun kurssille ja työvoimaviranomaisten kanssa selvittämään yrityksen perustamisen alkeet ja riskit. Kaikki meni lopulta maaliin ja ostin yrityksen vuonna 1995 lokakuussa. Niin sähkäristä tuli kauppias. Meni parisen vuotta. Eräänä syksyisenä lauantaina saapui poliisit liikkeeseen ja ilmoittivat, että liike on välittömästi suljettava, koska sillä ei ollut tarvittavia lupia. Paskat taisi tulla housuun. Mitä ihmeen lupia? Joo, voin kuvitella tilanteen, että siinä on kuitenkin jo ehitty jo pari vuotta liikettä pitää ja tietenkin totuttu jo siihen hommaan. Ja sitten yhtäkkiä poliisit tulee oven taakse kyselemään lupia. Joo, asia jatkuu. Kävi ilmi, että yrityksen pitäminen tarvitsee lääninhallituksen luvan. Tällaisesta luvasta ei työvoimaviranomaiset tienneet mitään, ei myöskään elinkeinoasiamies, ei yllätä. Hulluinta tässä on se, että edellinen omistaja oli saanut liikkeen pitämisen luvan poliisimestarilta, vaikka poliisimestarilla ei sellaista lupaa ollut valtaa myöntää, koska lupa oli lääninhallituksen alainen. Maan tapa, näin on aina tehty. No anyway, liikkeeni suljettiin brutaalisti. Vastuunkantaja ei löytynyt työvoimaviranomaisista, ei elinkeinotoimistosta eikä poliisipäällystöstä, vaan kaikki vastuu ja vahingot kaatuivat minun kontolleni. Ei tämäkään yllätä. Mikään ei yllätä. Viranomaiset lohdutti minua, että lupa olisi hyvin helppo saada. Ei tarvitse kuin vapaamuotoinen hakemus ja tietysti omat asiat pitää olla kunnossa, ei rikosrekisteriä. No, laitoin hakemuksen lääniin. Siellä läänissäpä istuikin sellainen jäärä, joka piti todella suurena rikoksena sitä, että olin harjoittanut liiketoimintaa pari vuotta ilman hänen antamaa lupaa. Niinpä tämä jäärä päätti jäädyttää lupaani, eli kieltäytyi käsittelemästä hakemustani. Joo. Se semmosia niitä on. On tää Suomi vaan ihmeellinen maa. Hohoi, voi toki muuallakin maailmassa olla. Eipä sitä tiedä, kun sitä kahtoo tietenkin asioita aina niinku tämän maan kantilta, minkä tietää. No joo, kului puolisen vuotta ja maksoin tämän ajan liikehuoneistosta vuokraa. 2800 markkaa plus sähkölasku. Lämmityksestä noin tonni, lisäksi tietysti yrittäjän eläkemaksu. Oli vittumaisen köyhää aikaa ja se toivottomuus. Niin, nimenomaan se toivottomuus. Tuossakin tilanteessa niin ei hän ole tehnyt mitään väärää. Hän ei vaan
tiennyt. Toivottomuus, kun et voinut vaikuttaa asiaan mitenkään, oli pakko turvautua konsteihin, eli tein pimeää kauppaa keltaisessa pörssissä, että pystyin maksamaan liikkeen kulut. Starttiraha, joka silloin oli 3300 markkaa kuukaudessa nettona, ei riittänyt kuluihin. Eräänä keväisenä iltana sain kotini puhelun. Eräs vanhempi herrasmies oli tilanteesta tietoinen ja halusi auttaa. Hieno juttu. Hän kehotti soittamaan maaherralle, koska tämä oli kyseisen herran esimies. Kehoitti kertomaan maaherralle tilanteeni ja ottamaan kantaa tähän rangaistukseen versus rikos. Pokan Hannele toimi tuolloin maaherrana, joten soitin lääninhallitukseen. Muutaman puhelun siirron jälkeen sain puhelimen maaherran sihteerin, jolle kerroin asiani. Sihteerin mukaan tarina oli sen verran kiinnostava, että sain puhelin audienssin seuraavalle viikolle itse maaherralle. Soitin kyseisenä päivänä Pokalle ja kevensin sydäntäni ihan huolella. Kerroin koko tarinan alusta loppuun. Pokka kuunteli ja välillä aina kommentoi. Kun lopuksi kerroin tästä lääninhallituksen virkamiehestä ja hänen temppuilustaan, naurahti Pokka, että hänpä kuulostaa oikein vanhan kansan virkamiehetä. Joo, ilmeisesti tämmöisiä ne on ollut. Ovat osin varmaan vieläkin. Minä siihen, ettei tässä ole mitään nauremista. Minulla on koko vaatimaton omaisuuteni kiinni siinä liikkeessä, ja lisäksi minusta, nuoresta sähkäristä, oli yhtäkkiä tullut rikollinen. Pokka pahoitteli heti naurahdustaan ja lupasi tutkia asiaa. Elettiin kevättä 97, ja päivä oli torstai. Seuraavana tiistaina, eli aika nopea asiat on mennyt eteenpäin. Puhelimeni soi aamulla kello 8.30. Maaherran sihteeri soitti, että voisin avata liikkeeni heti aamulla, ja jos jollain poliiseilla on asiasta kysyttävää, niin asiasta on maaherran käsky lääninhallituksen kirjaamossa. Voi veljet, mikä onnenpäivä. Ei niinkään se, että sain avata liikkeen, vaan se, että olin voittanut sen jäärän ja päihittänyt poliisiviranomaisten mielivaltaisen sulkemispäätöksen. Voin samaistua todella, niin kuin, et kun se tunne, ensin se toivottomuus ja sitten se, jes, tämä kuitenkin jonkunlainen niin kuin oikeus kuitenkin tässä asiassa. Tästä seurasi tietysti poliisien taholta kostotoimenpiteitä, ratsioita liikkeeseen, takavarikointeja, kuulustelun kutsuja, oikeustoimia ynnä muuta. Tähän taas pitää vähän niin kuin poikkeilla, että minkä ihmeen takia? Mikä ihme se on tuolla ammattikunnalla se, että sitä pitää niin kuin kostaa? Että jos nyt vaikka monesta muusta ammatista, vaikka opettaja, niin en minä tiedä, jos niin kuin opettaja jossain vaikka Puolangalla kohdellaan väärin, jokin asia. Että, tai väärin vaan se, että siellä saa vähän opettaja korvamakia syystä tai toisesta. Niin ei siellä Kuhmossa tai Taivalkoskella tai Helsingissä tai Tampereella niin opettaja ala sitten, että Jumalan kekka. Nyt on tällä vaan tehty. Okei, koskaan en saanut tuomioita tai sakkoja, mutta olihan se raskasta aikaa. Vasta kun Martti Ahtisaari presidenttinä kumosi niin sanotun lumppulain, jonka nojalla poliisit pystyivät tekemään kotietsintöjä ilman lupia, asiat muuttuivat ja poliisien kiusanteko loppui. Pidin liikettäni ilman viranomaisten häirintää vielä reilut 15 vuotta, kunnes aika ajoi ohi sekä nuoruuden että liikeidean. Tämä on semmoinen hyvä ja mukava esimerkki, että asiat on mennyt kuitenkin sitten niin kuin lopulla ihan. Vaikkakin siinä oli se 2 vuotta. Se on pitkä aika. Tai vajaa 2 vuotta, eihän se nyt tullut. Mitäs mä nyt höpöytä? No oli miten oli. Mutta se on kuitenkin pitkä aika odottaa, että asiat niinku lutviuttuu. Mäkin silloin aikoinaan otin kansanedustajia tästä omasta asiasta silloin
silloin ja tuota, niin siellä yksi kansanedustaja kyllä koitti asioita tehdä, mutta ei sieltä ei sieltäkään ei tullut apua sinun muun. Joo. Tämä hieno juttu, että tämä meni näin ja kiitos tämänkin sähköpostin lähettäneille taholle. Mukava on näitä teille jakaa. Joo, tämä oli tämmönen tänään ja tuota, tilatkahan kanavaa edelleen ja koitetaan saada se tonni täyteen, olisi hieno homma. Päästäisiin pizzalle. Oli ajatus, että kun 1000 tilaajaa on täällä, niin sitten mennään pizzalle. Saa nähdä, milloin me päästään pizzalle. Se on todennäköisesti mahdollisimman aikaisin. Toisaalta pizza nyt lihottaa, että sinällään. Joo, ei mitään. Nähdään taas vähän ajan päästä, katsotaan mitä keksitään. Tuota, niin, ja lähetelkää, että nämä mulla loppuu kohta nämä jutut, että tuota, niin, näitä olisi niin kiva tehdä ja jakaa näitä asioita. Joo, ei mitään. Nyt on lauantai. Vietetään mukava viikonloppu ja palataan seuraavassa videossa asiaan. Heippa!